Sää limpun päätyyn. Jokirin Ohtonen tulee yli sinisen. Ohtonen jättää kiekon siihen taakse ja hienosti pelataan tämä tilanne ja Samuel Sähränik laukoo limpun sisään ja Forssan palloseura siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon. Se on komea maali. Hieno sommitelma, jonka slovakialaisen laituri päättää tyylikkäällä viimeistelyllä. Siinä sahataan sitten hokkipuolustus rikki ja kiekko sisään. Tässä vielä Santtu Rantaselta loistava. Popsin joukkueestahan tänään Bruce Martin vielä tämän ottelun pelikieltoa kärsii. Sen huomenna sitten on kaukalossa, kun Aaltosen paikka on siinä. Se on Hokin ensimmäinen maalintekotilanne. Sitten Niku viivalla. Niku hakee siihen Parviaiselle. Sitten Eikko Haala kiekon kanssa. Iivari Säkkinen pääsee laukomaan. Justus Ojala blokkaa tämän kudin. Komulainen haastaa. Keskustaa laukaus lähtee. Mäkinä torjuu. Ja kaapii kiekon kulmaukseen. Kajanin Hokilla vielä, kun Jiri Parviainen aloittamassa. Parviainen häviää tämän aloituksen ja siitä purkukiekko. Henriksson ei onnistu sitä hyökkäys pitämään, mutta sitten pompun kautta se tulee Haalille. Haalin laukaus. Ja kun tulee maalin johtolle, siinä on Säkkisen paikka ja Säkkinen iskee limpun sisään. Iivari Säkkinen tämän kevään karsintojen ensimmäinen maali. Ja Kajanin Hokki tasoittaa tämän kamppailun ylivoimalla 1-1. Iivari Säkkinen on maalin tekijänä, joka erätaukohaastattelussa halusi joukkueelta parempaa laatupelaajia. Mestiksestäkin tuttuja nimiä kuin Kinnari ja Werneri Metsästä ja kumppaneita Otto Pasonen. Kiekko Joonas Virtasen lapaa ja Virtanen punnertaa siihen luukulle. Missä on kiekko? Se on siinä patjan juuressa Kristian Tammisella. Näin vihelletään peli poikki. Tamminen onnistuu luukut pitämään kiinni. Santtu Rantanen ja Janne Jokinen siinä. Toisissaan kiinni. Joonas Virtaselta röyhkeä nousu. Modenom. Thomas Modenom alkukausi siis Hermeksessä, mutta siellä rooli jäi pieneksi. Vuoksialaa. Tulee keskustaan ja laukaus lähtee ja sinne painuu. Vertti Vuoksiala hakee itselleen vetopaikan. Ja iskee limpun sisään ja Forssan palloseura siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon. Maalintekijänä Vertti Vuoksiala tanssii siinä viivalla maalintekoon. Ja tekee tärkeän maalin kotijoukkueen kannalta. Kaksi yksi ja näin Hokki jälleen takaa jo asemassa palo. Jokirin palo pelaa sinne luukulle. Fagerström siihen viereen Sahrenikin paikka, mutta Tamminen kestää. Ja sieltä tulee nyt Hokille sitten rangaistus kampituksesta Kristian Tammiselle. Hieman viuhu ohi. Sahrenik Jokirin. Sahrenik kiekon kanssa pelaa limpuun Fagerströmille. Fagerström Sahrenik viivaa Jokirin. Pasonen lataa. Ja kiekko jää siihen maalin johtolle ja se pomppii sisään. Forssan palloseura tekee tämän karsintasarjan toisen ylivoimamaalinsa ja menee tässä kamppailussa 3-1 johtoon. Onko sitten Juuso Fagerström, josta se pomppii sisään? Kyllä vain. Ja peli on 3-1. Juuso Fagerströmin karsintasarjan toinen maali. Ja nyt kuitenkin itse sitten pötkölleen. Ja tämä syöttö siinä ei osoiteta ole ja se avaa vastaiskuun Tomi Palon lähes läpi ajoissa. Palon harhautukset, Tamminen kestää. Kristian Tamminen kestää. Tomi Palo hakee puikkoja, mutta ei onnistu tästä. Sitä on edelleen 2-1. Komulainen laukoo, Mäkelä torjuu. Sitten Mikkola laukaus viivasta. Ja jatko, nyt on Säkkisellä paikka iskeä, mutta ei onnistu. Henriksson, Mikkola, hienot liikkeet, Mikkola, loistava peli siitä. Siinä oli Mikko Mikkolalta sitä viivatanssimista, mitä häneltä on totuttu näkemään. Jokinen, Tiuraniemi viereen, Selänne ja sitten Seppäläinen nosto. Hokki alueelle, Tuomas Komulaisen harhautukset, välissä on Fagerström. Fagerström karvaa kiekon pois, pelaa sen Zarnekille, ei kun Tomi Palolle, ja Palo niittaa limpun sisään, peli 4-1, ja Forssan palloseura ottaa tänään
ensimmäisen kiinnityksen tässä ottelusarjassa. Josef Wagerström, mieltä loisto peli tähän tilanteeseen. Ja Tomi Palo naulaa siitä kiekon sisään. Se on Palolle tämän kevään toinen maali. Tiuraniemen syöttö vasempaan laitaan. Tuomainen saa kiekon. Laukaus kaukaa. Mäkelä torjuu vielä kilvellään tuon kurin ja näin. Viimeiset sekunnit kellosta pois. Summeri pärähtää ja näin on saatu tämä kamppailu päätökseen. Ja Forssan palloseura ottaa ensimmäisen kiinnityksen. Kaventaa tämän ottelusarjan 2-1. Arvokas voitto